Vaikka sanottiin, että aletaan näillä helmoilla seuraavaksi, niin vaihdettiin vähän suunnitelmaa. Katseltiin tätä tankin täyttöputkea, että tämän voisi varmaan vaihtaa ennen kuin rupeaa hitsailemaan tällä suunnalla. Aavistuksen verran pientä korroosioa nähnyt tuo yläpää. Täällä on tuo ilma huotus osa niin poikkeasti. Ja täälläkin täyttöputkessa kohtalainen reikä. Uusi putki tarvikkeena tilattu ei ollut kallista. Vaihdetaan se. Katsotaan sitten vähän tankistakin, että kuinka paljon siellä on roskaa, kun tänne on voinut vuosien saatossa vähän mennä tuosta reiästä sisään, kun se täällä takapyörän kotelossa on. Se aavistuksen verran huono. Toi täyttöputken kumikin irti, on pikkasen moskaa sisällä, mutta se voi olla, että se tuli tuossa täyttöputken irrotuksessa, kun siellä oli tällainen takaiskuun läppää, niin täällä ei ole hirveästi likaa. Voi olla, että siellä ei ihan niin älyttömästi ole kuitenkaan siellä tankin sisällä. Se voi olla, että jos toi on seisontavuosina lähinnä ruostunut, niin saattaisi sitten säästää, ettei olisi välttämättä niin paljon paskaa suuttimissa ja muualla. Koitetaan katsoa, että näkisikö se, kuinka paljon siellä on moskaa tankissa ilman, että ottaa alas. Kyllähän sieltä hippuja löytyy. Ajetaan auto omalla polttoainepumpulla toi tankki tyhjäksi. Saadaan vanhat bensat pois. Lähdetään toi tankki putsaamaan vähän myöhemmin. Koitetaan nyt vaihtaa vaan tuoreimmat bensat on vähän kivempi siirrellä ja voidaan sitten katsoa, että tämä varmasti käy ok, kunhan saa uudet aineet sisään. Koitan tässä samalla itse värkkää etupuskuri irti. Täällä esimerkiksi umpion kiinnitysmutteri niin lähti pyörimään umpion sisällä tyhjää, niin tuli pientä probleemaa. Kyllä se pyörii vaan tyhjää. Joko lähti? Tyhjää. Tyhjää. Silti se ei anna periksi. Tässä nyt teki. Toi antoi periksi. Vieläkö tää antaa periksi? On. No niin, nyt on voittajafiilis. Oh. Se jää vähän annosteleva tää meidän pumppu. Onko se noin tyhjä jo? Se voi olla noin tyhjäkin. Mutta ei se kyllä se pitäisi hurista hörpöttää ilmaa sitten, että suorakin. Vedettiin virrat suoraan pumpulle, kun ei löydetty relettä, me ei olisi voinut syöttää. Saatiin ajettua tankkiin tyhjäksi. Näin ne tilanteet kehittyy nyt. Yhtä mikraa ruuvataan ja ollaan jo matkalla menossa hakemaan toista mikraa, että tuli tarjolle tuohon naapurikuntaan literainen mikra, missä on suht ehjän näköiset noi lokasuojat ja ovi ja nämä, niin käydään hakea se meille, jos saadaan kaupat vaan tehtyä siitä, että saadaan siitä ne puuttuvat korinosat ja sitten kun se on litrainen ja vielä pitäisi olla oikealla aikavälillä valmistettukin, niin siinä pitäisi olla se litraisen
oikea vaihteisto, mikä käy tuohon meidän autoon suoraan ja missä on lyhyemmät välitykset, että se pitäisi olla tuolla ratakäytössä parempi. Niin katsotaan, päästäänkö sillä kohta ajamaan kotiin. Tämmönestä ostettiin sitten elinten luovuttajaksi. Tää on osin jopa parempi kuin se toi meidän kilpuriaihio. Tässä on muun muassa ehjä takakaari, mutta on tässä sitten tällaista pientä peltinvaurioa ja toi ovikin mikä tarvitaan, niin sitäkin joutuu vähän oikomaan. Tähän oli kuulemma bussi tullut kylkeen. Mutta muuta ihan asiallinen noin etulokasujat on ainakin hyvät. Saadaan ne siitä ja totta kai tähän nyt sitten ruvettiin jo vähän mallailemaan tuninkia ensi kesää varten, että minkälainen splitteri laitetaan, että saadaan maksimaalinen etudownforce ja ilmat pois auto alta. Tää oli tosiaan litrainen ja saadaan tästä myös sitten aski tähän näin vaihdettua. Täältä varmaan suurin osa valuu jo poiskin, mutta näkyy, että siellä pientä sakkaa on tuolla kerukaukalo pohjalla ollut. Jos ne tankkiin kurkkaamaan, niin sieltä Joo. löytyy on se ehkä jonkun verran ja niin siellä on toi. Joo. Kyllähän se vähän ehkä aavistuksen verran putsaamista kaipaa. Joo, ei tarvi ihmetellä, että se vähän kävi hassusti. Marko vaihto uuden siirtopumpun, putsas tankiin ja putsasi musihdin ja ajoi vähän läpi tuolta linjasta polttoainetta ja nyt on uudet polttoaineet tankissa, niin ai että lähtee nyt kuule kun palmun alta. Ja käy nätisti. Hyvin ainakin näkee milloin se auto. Peltihommat aloitettiin. Meillä on Helman yläsauma pistehitsien irtiporauksella. Saa sen pintapellin irti. Ja pistehitsien jälkeen niin tietysti piti rälläkällä irrottaa sitten muualta. Katkaisin sen tuosta. Arttu pääsi toteuttaa itseään ihan urakalla rälläkän kanssa. Se piti mitottaa tietysti tuohon korin puolelle siitä korjauspellistä kohdat, että mistä se leikataan.
Olisi ikinä pitänyt sekaantua. Eihän ne hirveän hyvältä näytä ne helmat tuolta sisältä. Että olet odotusarvokin oli, että ei ne hyvät ole, mutta ehkä silti pikkasen vielä yllätti, että kuinka huonot ne oikeasti oli. Pistehitse ei joutu välillä vähän etsimään. Antaa olla tollanen ja lyödä se pintapeltit päälle. Aika lailla. Vaikka ensimmäiset fiilikset olikin tommoset, niin ei sitä nyt ihan silleen voinut tehdä. Että pakkohan sinne oli kunnon rakenne tehdä, että pysyy tuo koppa jäykkänä. Siellä on oikein kevennysreijä. Tuleeko hyvä? Tulee. Nyt tuli vähän huonosti otettua videoa tänään, kun oli aika työnteelteistä tää koritteiden aloitus, kun meillä on ollut vähän se mantra tässä jo aikaisemminkin silloinkin, kun auto hankittiin, että minkä takia kukaan laittaisi läpimätään koriin, niin turvakaaret sisälle, että tämä nyt täytyy jossain määrin ok olla, mutta no kyllähän tämä aika lailla läpimätään on. Että tuossa firma yksi työntekijä, joka on aika paljon autoja hitsannut, niin sanoi, että tämän näköisiä yleensä on ne autot, mitkä lähtee suoraan paaliin. Mutta kun tää nyt on, nämä kaaret on, niin kai tää on yritettävä entisöidä, että jos ei olisi noita kaaria, niin kyllä tää aika lailla sen näköinen on, että voisi olla, että etsittäisiin toista koppaa tai lähdettäisiin tuosta ehkä tekemään, mutta toki sekin on todennäköisesti ihan yhtä läpimätä. Mutta ei täällä niin varsinkin tässä takanurkassa niin ei oikein mitään jäljellä tästä vakiorakenteesta. Että on nyt leikattu pois kaikki tosi ruosteen, et ei siitä nyt ihan hirveästi jää sitä alkuperäistä rakennetta, mutta pitää entisöidä mahdollisimman hyvin, että siitä saisi sen suht tukevaa, että tukisi noiden kaarien alapäitäkin. Mut näillä eteenpäin tuosta sen verran kanssa soviteltiin tästä varaosa-autosta oveen ja istuu tosi netisti, että saatiin hakattua noin saranoiden kiinnityspisteet suoraksi tuosta kuskin puolelta, niin siitä tulee oikeinkin hyvä. Mutta nyt sitten oikeastaan mietitään vähän tuossa huomenna vielä, että miten toi rakennetaan toi helma uusiksi ja sitten ei kai siinä muuta kuin rupeaa taittelemaan pelttiä ja täppäilee kiinni.